On aika kivan näköinen paikka. Paleleeko sulla yhtään? Kyllä. Palelee. Ehkä sä ensi kerralla ostaa jotain parempia tarvikkeita. Se on vähän kylmä. Tässä pitäis vielä nukkua. Onhan meillä viltit ja tyynyt. No on meillä viltit ja tyynyt. Ruoka. Onko meillä ruokaa mukana? Otit sä? Huomaamme, että tuolta on lähestymässä 2 aivan uskomatonta luontokappaletta. Mennään katsomaan. Kuinka lähemmäs sain tukana. Tässä näemme aivan selkeästi, mikä peittää tämän ihmisjalan. Hennon ihmisjalan. Tämmönen vaelluskenkä. Ja huomatkaa, tulkaa vielä lähemmäs katsomaan. Huomatkaa tämä vaelluskengän korkeus, koska se peittää juuri nilkan sopivasti, että jos tulee pientä hara-askelta, niin se erittäin hyvin tukee nilkkaa. Ja huomatkaa tämä materiaali. Tämä on todennäköisesti Gore-Texia tai jotain muuta sellaista vettä hylkivää kangasta tai peitettä, mikä pitää varpaat kuivina. Sitten kun lähdemme siitä ylöspäin, huomaamme, että tässä tulee tämmönen uskomaton kangas, millä on uskomattomat ominaisuudet Gore-Tex hylkii vettä, mutta pitää sitten alusvaatteet kuivina. Sitten kun menemme ylöspäin, huomaamme, että tämäkin on Gore-Texia yleensä. Varsinkin näissä olosuhteissa se on erittäin hyvä. Ja tähän aikaan vuodesta on tärkeää, että löytyy myös kunnon hanskat ja pipo. Voidaanko jatkaa? Ja. Kiitos. Voidaan myös kuvata tästä takapäin. Hänellä on myös kumisaappas mukana. Kumisaappas on erittäin hyvä, jos on erittäin kosteat olosuhteet. Kumisaappas pitää sinut kuivana. Jos saisin tarkastella läpileikkausta tästä puvustosta, niin huomaisin, että heillä on myös puvuston alla, Gore-Tex-puvuston alla löytyy myös kerrostopuku ja todennäköisesti fleece näissä olosuhteissa. Se on kerrospukeutumista ja se on kaiken A ja O. Ainakin näin kylmällä. En uskallanut lähestyä. Nämä on herkkiä yksilöitä. Mutta voimme nyt havaita, he todennäköisesti vaihtavat kuivaa ylle, sillä pitkän vaellusreissun jälkeen olo on hieman kostea sisältä. On vaihdettava kuivaa ylle. Tämä miespuolinen yksilö rupeaa kaivamaan reppua, kohta varmaan näemme jotain uskomaa. Pienen jäähdyttelyn jälkeen nämä yksilöt vaihtavat nyt taukovaatteet ylle. On tärkeää, että pysyy lämpöisenä. Oli kyllä sopivasti vaatetta päällä. Ei tullut liian hiki eikä kylmä. Nämä tekniset vaatteet. Tää on kyllä hyvä tää fleece-kerrasto. Sitten vielä kun tänne alle saa ton toisen kerraston. Taukovaatteiden on tärkeää pitää sinut lämpöisenä, että taas pystyt lähtemään siitä lämpöisenä liikkeelle. Nämä valioyksilöt ovat myös tämmöisiä vähän humoristisia kavereita. Huomatkaa etenkin tämä karvapipo. Meidät on lähetetty tänne ylös tarkkailemaan, sillä olemme havainneet, että nämä 2 yksilöä saattavat ollakin hyvin vaarallisia. Sujautuminen on tärkeä osa aina tätä pongausta. Mutta menkää kotiin! Me emme luovuta. He kyllä unohtavat meidät jonkun ajan kuluttua. Mutta on selvää, että nämä yksilöt hyvin nukutun yön jälkeen ovat valmiita jatkamaan matkaansa. Menettekö te kotiin? Ei tässä olla rauhassa. Suuri toivomus olisi, että nämä jatkavat tätä sukupolvilta toiselle tätä uskomatonta viisautta. Seuratkaa tänne. It's good. Näyttää hyvälle.
Liittykäämme seuraamme myös ensi kerralla. Huono siitti.